Jukurilahan jo 4 kertaa marraskuun alussa Jokipojat kävi syvällä myyntiin. Tosissaan tällä kalvonkankaalla silloin Jukurit NJK-aitoja koulutti lukemin 9-1. Ja sitten 28. päivä marraskuuta pelattiin jälleen täällä kalvonkankaalla. Tuolloin Jukurit voitti 4-1, mutta kuten sanoin, viimeinen ottelu on tuosta joulukuuta. Se päättyi Mehtimäellä jatkoajan jälkeen Jukureille 1-2. Kokoonpanot Jukurille 1. Toni Hyvärinen, Turo Astun, Mika Partanen, pakit Roni Ahonen, Roni Rukajärvi, 2. Jesse Rotla, Iivo Hokkanen, Jani Savolainen, Jupe Kurolinna, Pasi Järvinen puolustajina, Jukuri 3. tänään kokoonpanossa Mikko Laine, keskellä Henri Koivisto, Jesse Juntheikki, Samuli Piipponen, Juuso Akkanen pakkeina ja Jukurin 4. on mielenkiintoinen uudet Jukurit, Patrik Kuusten, Petti Nöyrinen keskellä ja Ilves taustainen Teemu Huuttala oikeassa laidassa, Jukuritten maalassa Andy Bernard. Jokipoikien avauskentällinen Sami Blomqvist, Matti Järvinen keskellä, Janne Niva oikeassa laidassa, Aleksi Elorinne, Märtens ja Kollers ovat pakkeina. Jokipoikien kakkoseksi merkattu ketju on varmasti kovemmasta päästä. 11 Roope Ranta, joukkueen kultakypärä, keskellä Juuso Rajala ja oikeassa laidassa Joona Karevaara, Esa Lehikoinen, Matti Näätänen puolustajana. Jokipo 3, Heikki Puustinen, Juuso Kaijomaa, Otto Karvinen, Jarkko Imonen, Matti Koistinen puolustajat ja tuossa Jokipoikien 4. on merkattu hyökkäyksi Jesse Jormanainen, Oula Uski ja siellä on sitten 7. puolustajana 27 Jani Oinonen, Antti Rautiola aloittaa maalissa. Meillä on täällä kommentoimassa ottelua Jukureiden kapteeni Mikko Hakkarainen. Tervetuloa Hakki lähetykseen. Kiitos. Minkälaista peliä odotat? No kyllähän kaikki väännöt on ollut sitä yhtä peliä lukuun ottamatta aika tiukkaa ja tässä vähän haetaan jo asetelmia varmaan playoffeihin, että jos siellä tulee vastustajaksi, että varmaan aika kova pelitulos. Jukurillahan runkosarjan osalta semmoinen tilanne, että laskelman mukaan 1 piste Jukurille riittää, 2 varma, mutta jos Jukurit saa tästä 1 pisteen, niin sen jälkeen katsotaan tämä tilanne, kun siellä on kiekko tuolla Ääniperän maalla, niin siellä on Jukurille käytännössä 1 piste saattaa riittää maalierolla, mutta 2 pistettä tästä ottelusta, niin silloin kun runkosarjan voitto on varmaa, mutta ensin nämä pelit on pelattava alta pois ennen kuin ruvetaan sarjavoittoja jakelemaan. Jukureiden päästä aloitus Jokipoista aloittamaan Juuso Kaijomaa, tuttu mies täällä Kalvankankaalla. Jokipoikien kasvatti vuosia Saipassa ja tuolta Saipa-aikoja Juuso Kaijomaa oli sitten lainapelurina täällä Kalvankankaalla. Nyt sitten lähtöseurassa ja kasvattiseurassa Jokipojissa, kun siellä on ensimmäinen tilanne tuolla maaliostalla, Kaijomaa pääsee ampumaan, ampuu ohi, Koivisto ahdistaa Kaijomaata, kiekko tuonne päätyyn ja kiekon ottaa Piipponen. Jukurit saa kiekon tuonne hyökkäyspäähän, Koivisto heittää kulmaan, Juntheikki kiekossa, Juntheikiltä kiekko vähän karkaa, mutta Koivisto tulee jo paikkaan, no nyt se karkaa Koivistolta, sekava tilanne, Juuso Kaijomaa heittää kiekon yli tuon Ääniperän maalin ja Jokipo lähtee vaihtamaan, samoin tekee Jukurit, Roni Rukajärvi, Elorinne heittää Karevaaralle, Karevaara pyörähtää viivassa ja luistimista kiekko keskialueelle, Jukurille tulee nopea hyökkäys, Partanen kuljettaa, mutta siinä sen verran pääsee Jokipoikien puolustus väliin, siellä oli Elorinne ahdistelmassa, että Partanen ei päässyt tuosta laukomaan. Nyt tulee Jokipoille 2-1, Jukurilla vaihtovirhe. Ja sinne tarjollaan paikkaa Roope Rannalle, kultakypärän Rannalle, mutta tuo syöttö pomppii. Siinä oli vähän vaarallinen, tai eikä vähänkään vaarallinen, ihan vaarallinen tilanne. Jukurit lähti vaihtoon ja peli kääntyy nopeasti tuolta ja Jokipoille 2-1. Hakki. Aika vaarallinen paikka oli vierasjoukko Jokipoille. Joo, siinä vähän näytti, että olisi vaihtovirhettä, että siinä lähti pakit vaihtoon ja nopeasti kääntyi peliä. En tiedä, tässä on heijastettu, mutta vähän haiskahti siitä, että siellä ei ollut. Mutta onneksi Pablo kerkesi vähän väliin siinä.
Ja tuo syöttö sitten pomppi, että Roope Ranta ei päässyt tekemään maalia. Sieltä Roope Ranta kantaa kultaista kypärää 13 plus 29, eli 42 on tuo Rannan pisteet. Jokipoikien paras maalintekijä on Joona Karevaara, hänellä tehty maalia 17. Kiekko päätyy Matti Koistiselle. Matti Koistinen myöskin Jukuri-taustaa miehellä Outo Kummusta, aikanaan maailmalle lähtenyt Varkautta ja Varkista ja Tapparaa ja Jukureita ja Hokkia ja Jyväskylää on Koistisella matkaa vyöllään, mutta nyt sitten Jokipoikien paidassa, kun kiekko yli laidan ja aloitus keskialueelta. Tänään Mestistä pelataan tämän ottelun lisäksi Jyväskylässä Akatemia kohtaa Kiekko Vantaan, Turussa Tuto Sappo, Kouvolassa KK Hokki, Kerava kohtaa Pelitat ja Sport Lekin. Näitä otteluita seuraamme tiiviisti tämän ottelun lisäksi, kun Jokipojat pyörii Jukuritten päässä. Piipponen pysyy pelin sisällä, pienestä kulmasta tulee laukaus, Bernaa torjuu, laukojana taisi olla Järvinen ja Rystypolen heitto tuonne maalin edustalle. Andy Bernaa ottaa pomppivan kiekon hanskansa ja peli katko. Mitä luulet, Hakki, minkä verran sitten tämä ottelu, ja siellä tulee Jukurille jäähy, siellä tulee Juuso Akkaselle jäähy estämisestä. Niin, mitä luulet, että joukkueet vähän eri tilanteesta, Jokipojat varmasti tarvitsee pisteitä ja ei tuo Jokipoikien asema tuolla playoff-viivan alapäässä ole ihan kirkossa kuulutettu. Jukurilla taas, kuten sanottu, runkosarjan plakkarissa, niin antaako se tälle ottelulle lisäväriä? No en tiedä, kyllä meillä oli keskiviikkona niin huono peli, että tässä on kasvojenpesun paikka, että runkosarjan voitto on aika vähän mielessä kyllä tässä. Niin, eli nyt pitää saada pelikuntoon ja peli kuosiin ja se tulee sitten mikä tulee sieltä, että se peli, siinä kävi Jukurit sen verran syvällä, että siinä varmasti on jokaisella näytön paikka. Mutta nyt on Jokipojalla näytön paikka, ylivoimapeliä pelataan. Siellä viivassa Näätänen, Ranta raitipuolella pelaajana kultakypäränä täällä ja Näätänen 2 raittia, mutta kiekko tulee keskialueelle. Jukurit pääsee purkamaan, Ranta jättää Rajalalle, Rajala ja Jokipojat tekee tuossa paitsion. Siellä oli huolimaton Karevaara, taisi täältä vasemmalta puolta olla pelaaja, joka meni paitsioon ja Jokipoikien ylivoima sisään vienti tyssää siihen siniviivalle. 1.12 on Akkasen rangaistusta jäljellä. Blomqvist Jokipojissa 4. ottelu tällä nuorella espoolaislähtöisellä pelaajalla. Sami Blomqvist isä, Timo Blomqvist aikanaan olympiasankari Kälkäristä, Suomen hopeajoukkueen kapteeni. Nyt nuorempi Blomqvist pelaa Jokipoikien paidassa ja ainakin tuossa ottelun edeltävässä ottelun isännän tilaisuudessa Mikko Haapakoski kyllä hyvin avoimen mielin kehui nuorta Blomqvistia ja sanoi, että nuoresta iästään huolimatta Blomqvist on syntynyt 90, eli mikään ikäloppupelaaja ei ole, mutta on jo paljon pelannut ja varmasti tuo oman hyvän mausteet tuohon Jokipoikien pelaamiseen, mutta nyt ei kyllä Jokipoikien ylivoima lähde käyntiin. 43 sekuntia on rangaistusta jäljellä. 15.33 on Kalevankankaalla avauserää pelaamatta, 0-0 lukemissa ollaan. Jokipojat pelaa vielä 42 sekuntia ylivoimalla, mutta vielä ei Jokipoikien ylivoima ole lähtenyt käyntiin. Rautiola pysäyttää kiekon maalin taakse. Vauhtia lähtee hakemaan Järvinen. Ja sieltä Blomqvistin kautta kiekko kulmaan. Jukurit pääsee kiekkoon ensimmäisenä, mutta ei saa alueelta vielä pois, mutta nyt saa jättösyöttö Iivo Hokkaselle. Hokkanen Hyväriselle, Hyvärinen tulee ja Jukurit tulee alivoimalla. Nyt on Jukuripelaajat syvällä tuolla. Pääseekö Jokipojat kääntämään? Hyvin siinä pelaa tilanteen loppuun. Toni Hyvärinen taistelee ja antaa takapaineen. Siinä oli vaarallinen tilanne sikäli, kun siellä Hyvärinen Hokkanen lähti tuohon irtokiekkoon ja kiekko Jokipojille, mutta Hyvärinen teki työt loppuun saakka. Joukkue täyslukuista Akkanen kentällä. Akkanen taklaa siinä jo heti puustista, kun raudat kilisee, vaan oli sivuverkko, mutta lähellä oli siellä kuitenkin Jokipoikien laukaus, jälleen Jokipoikien tekemä paitsio.
Alivoima selvitettiin. Siinä ei Jokipojilla ihan tuo ylivoima lähtenyt käyntiin, vai oliko kotijoukkojen hyvää aktiivista alivoimaa? No vähän molempia, mitä sanoin, että taisi tolppaa osua tuo Kaijomaan viimeinen nosto tossa. Sinne tuli nopea vasta hyökkäys Kaijomaa aloitukseen. Tolppaa kilaton Kaijomaa, Kuustinen ja Otto Karvinen aloitukseen. Jukureilta Pentti Nöyrisen johtama nelonen. Oikeassa laidassa Patrik Lusted, vasemmalla puolella Teemu Huhtala, uudet Jukurikasvot. Jokipojat Kuustisen kautta lähtee nostamaan hyökkäystä. Kuustinen vaihtaa puolta Karvinen. Karvinen taklataan, vauhti pysähtyy, kiekko menee päätyyn, pitkää kiekkoa ei tule. Nyt siellä Rukajärvellä ja Ahosla pakki syöttö vähän karkasi tuonne rumpuun. Jatkotilanteessa Jukurit saa kiekon keskialueelle. Keskialueelta Esa Lehikonen nostaa Ahonen ensimmäisenä kiekkoon. Turo Asplund on Jukuritten kultakypärä tällä hetkellä, maaleja 13, syöttiä 22, pisteitä 35. Asplund lähtee nostamaan sitä oman maalin edustalta. On tyhjää tilaa, mutta löytyykö syöttöpaikkoja? Rukajärvi koittaa kiekkoa ristikulmaan, mutta Uski blokkaa tuon tilanteen. Jokipoikien Näätänen. Ja sieltä tulee taklaus, ja taklauksen kohteena oli Jesse Jormanainen. Molemmat joukkueet vaihtaa lennosta. Nyt lähtee Lehikoinen nostamaan kiekko päätyyn Piipposen ränniin, ja nyt on Jesse Rotlalla tilaa. Vikkelijalkainen Jesse Rotla, mukana Jani Savolainen. Rotla ampuu, Iivo Hokkanen ja Rooperanta tuonne tilanteeseen. Järvinen syöttää, siinä tulee Savolaiselta hyvä one-timeri, Hokkanen maskissa, mutta Rautiala torjuu. Nyt tulee Jokipoikien rangaistus. Siellä tilanteessa taklattiin Jani Savolainen väärin otteen, eli kampituksesta tulee Jokipoikien rangaistus. Jukureille ylivoima. Siinä pelattiin Jani Savolaiselle ihan hyvää paikkaa ja Savolta lähti tuo one-timeri, mutta nähdäänkö täällä, siellä on käsi pystyssä. Täällä nähdään tuo Savolaisen pötköllään olo. Mutta siinä oli jo paikan tynkää kotijoukkueella. Turo Asplund, Jani Savolainen ja Henrik Koivisto. Viimeistä tulee veto. Rautiola torjuu. Roni Ahonen ja Mikko Laine on viivassa. Asplund ja Koistinen siellä puolustajapaikata. Ja irtokiekko pomppii siellä, ja onko kiekko maalissa? Kyllä on, kiekko on maalissa. Siellä on irtokiekko tuolla Antti Rautiolan maaliedustalla. Laukaus lähtee viivasta ja kiekko vähän pomppii siellä mieheltä miehelle. Ja oliko Laine vai Koivisto, joka sen pistää sitten loppujen lopuksi sisälle. Jukurit jo ylivoimalla 1-0 johtoon. Tästä tulee Laineen veto. Siinä on Asplund, siinä on Savolainen ja Koivisto siellä on, joka rystypuolta iskee kiekon maaliin. Pomppiva kiekko. Asplund tuon vielä Rautiala torjuu, mutta siellä takatolpalta irtokiekkoon pääsee Henri Koivisto nostamaan kiekon maaliin. Kädet ilmaan ja jippi ja jee. Koivisto tekee maali. Tuon Henri Koivisto on 15 maali. 28 Mikko Laine, Jani Savolainen merkataan tuohon syöttäjiksi. Eikö siinä Asplund sitten välissä koskenut siihen kiekkoon? Minusta Asplund oli siinä, joka kertaalleen jo löi Rautiolan suojiin. Ja oliko sitten Savolainen siellä vielä hämmentämässä, mutta joka tapauksessa Henri Koivisto teki tuon ylivoiman maalin. Nyt toimitettiin kiekko maalin edustalle ja sinne paine ja tulos näkyy taululla. Kyllä, maalijeissa oli meillä ylivoimatilanne. Hyvä laukaus sinne ja saatiin irtokiekot omille ja Koivisto pisti kiekon tyhjään maaliin periaatteessa. Joo, ja kyllä se yksi avainjuttu on tuossa ylivoiman pelaamisessa, jos viivasta tulee, että se ei jää niihin ensimmäiseen polloihin, että se tulee sieltä sinne maalle, niin
silloin yleensä on mahdollisuus tapahtua hyviä asioita. Kyllä, ja kun maalilla on vielä miehiä, se on vielä se. Kyllä. Että se ei ainoastaan riitä, että sinne toimitetaan se kiekko, mutta että siellä pitää olla upea. Tilanne jatkuu Jukureiden kannalta tuolla hyökkäyspäässä. Savolainen oli siellä karvaamassa Näätästä. Jokipojat pääsee rauhoittamaan. Rajala 11.33 on pelaamatta. Avauserä lähestyy puolta väliä tällä Kalevankankaalla. Jukurit johtaa Koiviston ylivoiman maalilla 1-0. KK johtaa Hokkia vastaan 1-0. Muut mestistilanteet tällä hetkellä lukemissa 0-0. Kiekko. Oho, Andy Bernalta vähän löysänoloinen kiekon katkaisu ja kiekko pyörähtää siellä maalilla puolelta ja Andyllä sitten loppujen lopuksi siinä tainnut sen enempää hätää olla, mutta vähän löysästi Andy otti ton irtokiekon tossa ja oli lipsahdus lähellä. Losteet hukkaa kiekon Rajalalle tuossa keskiympyrässä. Karevaara tulee taustalta. Karevaara taklataan nurkkaan. Ranta antaa painetta siellä jukuripuolustaja Akkaselle. Kiekko Lustedille. Lusted antaa Hyväriselle. Hyvärinen luikertelee sinne nurkkaan. Saa siellä tööttiä ja siellä on Uski. Ja siellä on Jokipoikien Elorinne. Asplund pitää kiekkoa. Jälleen irtokiekko tuolla Jokipoikien maalilla. Nyt Jukurit menee ahnaasti noihin irtokiekkoihin. Ja Asplund tulee Jokipojat pääsee purkamaan, mutta kyllähän noissa tilanteissa nyt on siinä pikkusen enemmän sitä ahnautta kuin siinä mainitsemassasi keskiviikon pelittäpelissä. Kyllä sinne halutaan nyt sinne maali eteen, mistä niitä maaleja tehdään. Kyllä, ja irtokiekkoihinkin mennään niin vähän toisella tavalla, että nyt on pantu niin haalarit päälle. Nimenomaan. 10 minuuttia avauserää jäljellä. Jukurit johtaa 1-0, kun Koistinen avaa keskeen, Järvinen pistää päätyyn, Bernard ja siellä on Niva tuolla maalin takana, mutta Andy Bernard saa kiekon omille, kiekko keskialueelle, Järvinen vaihtako puolta tällä puolella Lehikoinen. Siellä Järvinen on vähän pulassa kiekon kanssa, kun Rotla ja Savolainen oli karvaamassa. Rotla peitti hyvin tuo syöttölinjat ja nämä Jukurit sai paineen tuonne. Nyt taitaa mennä Jukurin ohjauksesta kiekko päätyverkkoihin. Mestis TV:n mainoskatto ja aloitus keskialueelle. Mutta tossa kanssa oli just malli siitä. Jesse Rotla ajoi kiekollista siellä ja peitti siinä samalla syöttölinjaa ja sit olikin vähän kiekollisella, tuli jo ahdasta.